samo ti. Jaha. Tää olis kyllä ihan mielenkiintoinen. Vaikka jos siihen löytyis tota noin pelaaja. Aha. Siinä näköjään oli matchmaking menossa, niin vastaan nyt huomasin, että tuolla ihan siihen pääsee mukaan. Renex convinced that heretics are brewing their pathogen at a refinery in the Hourglass. The pathogen doesn't take kindly to pressure, so that's how you kill it. You can get in through flow control. Honestly, if you had heard what I have around that place, you'd not go. Yeah. Tämän matsin vielä pelaisi. Kaksi pottia ja yksi pelaaja. Help me, beloved. Help me. Get to the stairs. Can't miss. Won't miss. Tämä on kokitaattori, eli Warhammerin tietokone. Elevator is damaged. Let's hope it holds. If all little ones try to land on me. Okreni on pehmeä. Tää erikoisuutta vaihtaa. Hound is close. Hound.
Ouch. They're in cover! Take your shots! Tässä oli yllättävän hyvät noi suppressiomekaniikat, eli voi suppressata niinku noita vastustajia niinku ampumalla. Eli suojatulitus oikeesti toimii. Administratum officials, maybe even a deacon or two. Powerful people. One person. Yep. Oh dear. Hush. Hush, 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 hush. Me afraid. Fear is for little people. Me afraid. I don't like mazes! And hold the pipe, please. Break the blue control. Okei. Warp-bombilla räjäytti toisen pää. Precision fire! Ja tota psyykikko on hyvä, hyvä niin kuin toimiessa lasten liikkana. I suppose! Okei, nyt meitä on kolme pelaajaa. Torja on tuolla. Mistä näitä tulee oikein? Niitä vaan spamnaa taakse.
thank you. Ah, toi osaa parantaakin. Kai sitten. Tota isompi hyökkäys. Niin tossa pystyt liukumaankin hienosti. Mä en osaa vielä kaikkia kontrolleja tässä. Does anyone else feel warm? Aha. Forgive me if I'm not wholly reassured. Having through! To kill ya! Hey, break her
What does Switch do? Meat sack won't trouble us now! Forward only, no way back! I am strongest! Okei, siihen spamina suoraan vihollisiin. Tete. Ai. Ammuksia saatiin. I need his ammunition. Where is that hound? Piti mennä ylös. Ouch. Get it off! Vähän tonne alas piti mennä tekee. Se vähän pyörii, kun puolukka sanonko missä. Tosi huonosti tuolla tyypillä seinässä kiinni. Oh no. Sä voit palaa siinä ihan rauhassa. Oh no. Watch its bite, shouty!
Christoph Nurgle, missä? Ouch. Tiimiä tarvitaan tähän näin. Mikä nyt vetäkö sitä vaan taaksepäin jatkuvasti? About me. Psyykikko menee taas edellä. Tää kohta. Lensi kaveri. Monessa kerroksessa taistella. Inbound. Continue. Defend.
mission. Oh, I've missed my footing. Help! We're coming, Sparkhead. Kyllä osaa käyttää tätä. Hyökkäys. Mulla on vaan pidemmät kädet myöskin. Kai, oikein päin se meni tuohon laitteeseen. Olipas leffaamainen. Ah, tehtävä päättyi siihen. Tää oli ihan hyvä kyllä. Psyykkereitä oli. Jo, psyykkerin ei pitäisi yrittää tankata. Se on aika selkeetä. Ei näköjään kaikille. Katsotaan taas mitä me saadaan.
Special condition. Löytyy jotain kivaa. Take no comfort, there's none. The industrious may escape death. When all is dark, remember the Emperor. He sees the light that fades not. Even the greatest hero is but a ripple in on the surface of space. The mutant is skillful, trust it not. Fate leaves no room for doubt. The Emperor knows the Emperor is watching. Sedition begins with the lack of faith. Foolish trust in luck, the wise trust in the Emperor. Nyt ihan hirveesti. Aha, no mitäs nyt? Pomomiehellä on asia. Pomonaisella. Tertium's big and we're just scratching the surface. I suggest you use your downtime to pick up the slack. We'll be posting up contracts. Scouting, sweeps, surveillance, that sort of thing. I know, more work to do. But people who put in the time can earn a few markers for their effort. The seniors have their eye on you. Plus, it pays extra. Penance completed. Okei. Okay. Mun ei vielä täysin luoteta, mutta on katunut tarpeeksi sitä, että minut on ehkä syyllisenä tai syyttömänä pistetty vankila. Katsotaan, mitä kivaa tätä löytyy. Nyt olisi itse asiassa varaa. Kosmeettiseen päivitykseenkin. Completed. Eli näin voi ostaa näitä kosmeettisiakin juttuja. Niitähän, täällähän voisi käyttää siis oikeatakin rahaa, mutta ei vitsi.